Tässä ampuu pallit pois kaverilta. Joo. No, se oli semmonen. Mitäs meillä on nyt niinku... Jaa, meillä on tossa aika... Meillä on nyt semmonen tilanne, et... Meillä on ehkä vähän turhan paljon kamaa tässä kyydissä. Pitäisikö me... käydä tiputtamassa kamaa tonne? Tässäkin on tota... Tää ovi. Siihen tarvii kans tommosen skorppariavaimen. Niin. Pitäisikö me käydä tiputtaa kampetta tonne? Meidän arkkuun. Sitten jatkaa tosta eteenpäin. Sinne voi itseasiassa laittaa savinkin, jos haluu. Se on ehkä ihan järkevä. Käydään laittaa se yksi koiranpää tonne paikalleen. Noin. Tässä oli tää, minkä mä luin jo ton tarinan tosta. Mennään kattoo vielä tonne ylös. Ylös vielä, että mitä sieltä löytyy nyt sitten. Tuolla oli vissiin ainakin... No toi kids room on kiinni ja... Näin, mut onks tää kartta edes laundry room? Tota... Joo. Mennään tonne tota... Mitäs täällä? Ei mitään. Tämä vissi... Avasinko tämän jo aikaisemmin? Bathroomi. Löytyykö täältä? Handgun ammoa löytyy taas vaihteeksi. Just kun mä laitoin ne ylimääräiset pois, niin... Mulla on taas 7 ylimääräistä, kun noista täkkääntyy vaan 30 yhteen kohtaan. Joo, sieltä löytyy antiikkikolikko myös. No joo, myös oli ihan sama ottaa noin, jättää noin kamat kantoon. Tästä on vanha kunnon kylpyamme, minkä pystyy tyhjentämään Woodin statue, että toi sinne, siellä alakerrassa oli se, mihin piti laittaa toi. Kyllä. Ei katsin sitten. Ei jumalauta, säkki! Mene pois! Mä en tykkää yhtään. Näinkö on? Näistä säkki paska. Mä oon nyt täällä. No, mä voin periaatteessa käydä seivaa tässä, mä haluan. Se on mukava, että se huutelee tuolla oven takana. Itan. Jaa. Erittäin jees homma. Onks se nyt siinä jossain oven takana just? Niin saatana. Siit tuli oven läpitti. Found ya. Haista paska. Fuck. Lähetään tonne eksyttäessä täällä yläkerrassa. Your
Vittu, kun tää on vaan niin satana hidasta. Vittu, se tulee vieläkin. Ei, mä käytin vahingossa ton... Ei, mä painoin kontrollia. Ei, mä käytin turhaan tommosen. Perkele. Huonossa paikassa toi. Huonossa paikassa toi kontrolli. Mun meni ihan turhaa tonne parannus. Parannussetti. Oi perhanan. Juoma meni siinä. Laitoin toi koiran pää tohon, että niin se vie inventoristila. Sitten mennään tänne. Joo. Selvä, selvä. Pitäis nyt toi kotka saada tohon jotenkin pyöriteltyä, mä en tiedä. Olisiko mulla edelleen tuolla... Mites päin tää nytten, tota, onks toi jalka tuolla? Hetkinen, onks tää nytten... No se oli noin helppo toi. Sitä ei tarvinnut pyörittää puolta tuntia tossa. Huhhuh. No, Jacki siellä etsii meikäläistä. Eiks toi Jacki ollut ton nimi? Mä en tiedä, onks tää... Tänne samoihin mestoihin. Tää niin iso paniikki päällä oli siinä, että painoin vahingossa tota kontrollia siinä, kun... Juoksin karkuusta. Ei hyvä se. Sieltä löytyi tommonen... Herppi. Noniin. Loistava homma. No. Handgunia niin vähän lisää kulteen. Siitäkin löytyi handgunin niin kuteen. Niitähän aika... Hyvin tarjolla. Tuolla näköjään joku Bobleheadi YM. Pyörimässä, mutta sinne ei nyt ei pääse, kun tuo lukosto on ovi tossa. Se on joku korppi vai mikä toi on tossa. Täytetty tommonen... Täytetty eläimiä täällä aika hyviä, ainakin näyttää olevan tässä. Sitä peuraja. Näin edespäin. Aha. Mitäs täällä oikein? Eiku niin mä tulin täältä näin. Mitä mä sekoilen oikein tässä? Vessanpönttö tämmöisessä paikassa. Kohan toi ihan tota niin ihan käytössä oleva vähän epäilen. Pitäisköhän kokeilla käyttää noita, kun me saatiin tommosia... Tässä on psykostimulants, medicine that temporarily sharpens the senses making items detection easier. Tuolla saisi niinku noit tota niin, esineitä niin, tai itemeitä niin löydettyä helpommin. Get shotgun on kanssa yksi tehtävä ja 3 dogheadsi tossa. Pitäisikö se ottaa käyttöön tosta ihan vaan niinku... Mielenkiinnosta, onko täällä mitään. Tossakin oli jotain, mitä helvetti, mä en nähnyt noita handgun-ammoja. Shotgun cells. Mä rupee täyttyä taas tuon. Heti olisi jäänyt tänne. Tonne ei vissiin nyt pää, ne on kaikki tuolla huoneessa. Mulla on ainakin kutee niin perhanasti. Mulla ei ole näitä lockpickkejä, mä en oo nyt löytänyt. Mä oon ollut joko sokee tai... Sitten niitä ei vaan ollu. Tuolla on tota... Gunpowder ja antiikki kolikko. Mulla on taas inventori kohta täynnä. Sehän on täynnä jo. Perse. Tota... Teen vähän lisää kuuteen ja katsotaas. Tuli sinne pari paikkaa lisää. Ainakin handgunissa on ammuksia, jos ei muuta.
Otetaan tää. Aha. Siellä on matoja. No joo, en tiedä. Ehkä me niillä nyt tehdä mitään sitten. They look like they may all be victims. Joo. Tässä on joku vacationing husband and wife. The husband was success. He's the 12th. Unfortunately, the wife was no good, so we will just get rid of her. July 7th, three college girls. They are all rotten. Lucas is a damn idiot. Homeless man turns in 3 days. He is the 13th. Okay. Selvä. Looks like a kid drew it. Joku lapsen piirtämä. Mia ja koti ja perhosia ja tämmöstä pientä. No niin. Näyttää lupaavalle. What? Hyi helvetti. Mikä vittu sinä olet? No niin. Boksahtihan se pääsit. Lulul. Aika karmeen näköinen kaveri. Kömpi sieltä. Pelkkää perhettä ei tarvittaisi pelätä, vaan saa pelätä ihan kaikkea muutakin vastaan tulevaa tässä nyt. Onkohan mulla nää psykostimulantit edes veressä. Siinä on tota kans tota skorppariovi. Vai mikä toi nyt oikein olikaan, skorppariovi joo. Selvä. Asia harvinaisen selkeä. Tulee joku kellariovi. Joo, lisää handgunin panoksia sieltä. Päästiin seivihuoneeseen, loistavaa. Mikäs täällä on? Dear Courtney, those bastards are looking for me, but maybe this gives you a chance to escape. To escape you have to find the reliefs shaped like dog heads. I saw one of the heads in the dissection room underground, get it? It's the key out of here. Jaa. Selvä. Something's wrong with me. It must be that shit they made me eat. If I'm gonna die, I'd at least like to go out fighting. I'm gonna get a hold of that shotgun I saw in the rec room and make them regret what they did to me. You need to get out of here. I love you, Courtney. Love, Travis. Travis. Joo. Selvä. Eli shotgunista vähän jotain infoa mahdollisesti ja tota niin. Pitäisköhän mun jättää noin. Pitäisikö mun ottaa noin handgunin ammukset mukaan? En mä tiedä. Tuolla on niinku, mulla on 30 niitä nyt tuolla. Et mulla olisi niinku nyt. Mulla on aika paljon noita handgunia. No vissiin, no mä oon kyllä tehnytkin niitä lisää. Et se saattaa vähän vaikuttaa. Tässä olisi taas lockpick-paikka. No niin. Mukava kuulla. Tää on vähän tämmönen niinku niin hermoa raastava peli tää, että tää on niinku oikeesti niistä kasi oli mun mielestä helmoin pelaa pitempi putki kerralla. No noin perheenjäsenet niin saatanan pelottavia, tai pahoittelut kielenkäyttöni, mutta semmonen niinku jotenkin raastavaa, kun ne tulee perässä ja kaikkea muuta. Handgunissa mulla nyt kutee kyllä aika paljon. Ei vielä joutunut käyttämään niitä pahemmin. Mutta sekin saattaa tässä jossain vaiheessa muuttuu. Tässä ei vissi oikein mitään muuta. Ja tuolkin on tuo lockbook. Mulla on ihan sikana näitä tämmösiä. Mä en tiedä, onkohan mä kävellyt ohi noista.
näistä kaikista lockpikeistä, koska näitä lockpikkipaikkoja alkaa olla aika paljon täällä kartalla. Tää ei nyt oikein näytä hyvälle. Mulla ei ole processing arean mappia ollenkaan. Mä saan lukos toiselta puolelta. Hyvä, hyvä. Heille vetin hyvä homma. Mä vähän harmittaa, että mä sen yhden medin käytin vahingossa. Se on... En mä usko, että se mitenkään kaataa tätä meikään sen pelisuoritusta, mutta... Se on vähän... Vittu! Ko? Sen päähän räjähti. Yllättävän nopeasti. Mikäs paikka täällä on? No niin, saatana tommosia. Tää helvettiä. No niin. Kapeet käytäviä, että muistais vielä tässä. Hei. Kiitoksia Tapovikille tilauksesta. Iso, ihan sika iso kiitos. Thank you sir. Arvostan suuresti. Subia. Thank you. Mies täällä on nyt? Täällä on joku... Saisko tän oven kiinni? En tiedä, onko sitä järkeä laittaa kiinni, mutta... Laitetaan se nyt kuitenkin kiinni. Mitäs Tapovikki tietää? Lucas, I caught the guy who keeps trying to escape. I have locked him up in the leftmost incinerator, so he can't get away again. Take him out when he's ready. You know the how to open the door, don't you? Just remember, 3 A's and a handprint. Do what you want with his girl. Three A's and handprint. Ravis. Lara. Siinä on handprintti. William. Sean. Tuo on kreikki. Joo. Katsotaas kohta toi. Mitäs täällä? Onks täällä gunpowderi? Joo, olihan sitä. Täällä ei näe mitään. Vittu. Tää on niinku heidän vetin huono näkyvyys täällä nyt. 3 A's. Laras on 2. 3 A's. Tää on vissiin se mikä niinku eiku mitä vittu Tamara. Aa, täällä on tota niin joo. Jaa, kyllä. Se nimi oli... Mä en tiedä, missä se nimi on. Hyy vittu! Ko, vittu ku taas se... Älä tapa! Tää on niinku vähän pahempi tää kaveri. Ei nyt, en. Ei, mä en jumiin johonkin tuohon. Mistä tää oikein jatkuu tää homma?
Itse näitä kuolemia on tullut nyt turhan paljon tässä. Toi ja handprintti. Sen jälkeen tää auki ja hanee. Tietää vähän mitä tulee sieltä. Aina headshotti kun mahdollista. Mitä helvetti? No kyllähän nyt handgun ammuksia menee tässä näin nyt kun räiskii menemään. Suotana! On se vähän isompi kaveri. Joo, kyllä. Niin mä ajattelinkin, että se on vähän isompi kaveri toi. Vittumainen paskia, niin noin kyllä noin moldityypitkin, niin dissection room key. Ei todellakaan mitään miellyttäviä kavereita. Ei todellakaan. Onko se dissection room tossa edessä pääsitte jossain? Workshop. Se on lukos. Vittu toi on. Mitäs täällä on? Koo, ei näytä oikein hyvälle tääkään paikka. Onks tää joku luuttihuone? Vai onks täällä jotain vihollisia? Okei, mun on pakko sanoa, että mä en muista. Handgun ammo. Processing area mappi. Toi on ihan hyödyllinen. Boiler roomi, dissection roomi. Joo. Incinerator roomi. Dissection roomi on tuolla. Tosta takaspäin. Onks tää on semmonen ovi, että tän sai nyt niinku auki tästä. Mä menen käydä Scorpion key. Meillä ei vissiin täällä ollut mitään skorpparilla merkattuja paikkoa tässä. Kai me mennään sen dissension roomiin nyt sitten. Voi perse! Se pääs lyömään mua selkään. Herppi. Alkaa olla vähän täyttä täällä meidän inventorissa. Totta kai sieltä tuli joku kyrpä tuolta hyppäs. Hyppäs niskaa. Tää on vähän semmonen paikka, että täälläkin on varmaan, että mä en tiedä kannattaako näitä tässä ampua täällä vai. Koittaa vaan juosta ohitten noista. Kempluidi. Mä teen kyllä nyt yhden herpin tonne. Herpin ku... Ei jumalauta, sieltäkin tulee. Siis yhden tommosen... Ei, mä käytin vahingossa sen. Vittu toi kontrollihiili on tossa. Mä tiedän miksi mä painan tätä kontrollia aina vahingossa. Sitten paljon hyötyy kyllä tosta.
Boiler-ruomi, joo. The fuck, tulee... Nyt täällä on sen verran... Kyllä porukkaa, että... Ei taas se kontrolli. Mene nyt sinne ovee siitä. Hei! Mä oon käyttänyt 2 noita nytte vahingossa. Ei jumalauta. Shotgun shells. No, nää on ihan hyödyllisiä kun niitä saa. I was gonna be your father. Säkki. Joo. You, my friend, will help me. Selvä. Vielä on näköjään niinku vihreän toi heltti, mutta siinä on vaan se paskatilanne, että nyt mä oon niinku käyttänyt 2 ainakin vahingossa niistä. Niin tota noin. Tilanne on vähän sos. Ei viittäisi tuhlailla tolleen noita. Herppiä löytyy taas siitä. Ei oo vaan mihin käyttää shotgun serssejäkin. Harmi vaan, et mulle shotgunia. Joo. Vaikuttaa. Se on vaan vähän jotenkin tuolla, just tuolla. Silleen kivasti sormialla toi. Mikäs täällä? Tuo on se dissection room. Morkki. No, täällä ei enää sitä avainta kun... Tuo Jack vei sen meidän naaman edestä. Jaha! Tässä on tää meidän... Tää poliisi, mikä me nähtiin aikaisemmin, niin tässä. Vissiinkin. Tää... Vaikuttaa hyvin lupaavalle tilanteelle. Koiran pääsee vähän niinku ansana tossa. No niin, kyllä, kiitos Jack, moro. Joo, kiitoksia.